Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Käsitellään tällä videolla Tallinkia sijoituskohteena. Tallinkista on ilmestynyt laaja raportti ja analyytikko Olli Koponen. Minkälaista yhtiöstä on oikein kyse? Joo, jos mennään ihan perusteista alkaen, että mitä Tallink tekee, niin Tallinkhan on Itämeren johtava laivaoperaattori. Heillä on 14 laivaa tällä hetkellä, 11 niin on tämmöisessä matkustajaliikenteessä, 2 on rahtiliikenteessä ja 1 on sitten vuokrattu ulospäin. Näistä 11 matkustajaliikenteessä olevasta laivasta niin 9 on risteilyaluksia Itämerellä ja sitten 2 on tämmöistä Ropax, Shuttle Ferry ja tämmöistä autolautta, jotka liikkuvat sitten Helsingin ja Tallinnan välillä. Star ja Megastar nimiset laivat. Tämmöisiä nopean 2 tunnin tämmöisen matkan mahdollistavia laivoja tuossa Helsingin ja Tallinnan välillä. Yhtiöllä on 4 segmenttiä tälleen maantieteellisesti jaoteltuna, eli reittiä, millä he operoivat. Viro-Suomi on tämä heidän tärkein reittinsä, eli Helsinki-Tallinnan väli. Se on noin 65% operatiivisesta liikevoitosta tuossa Q3 mennessä, kun katsotaan viimeisen 12 kuukauden ajalta, ja noin 37% liikevaihdosta. Se reitti on yhtiölle selvästi kannattavin, sillä siinä on eniten laivaliikennettä. Kuten juuri sanoin, siinä on se 2 tunnin operointiväli, 2 tunnin matka-aika, millä nämä Star ja Megastar pystyy sitä ajamaan. Heillä on monta lähtöä siinä välillä. Laivalla myydään paljon tuotteita, laivalla on paljon matkustajia ja se on selvästi niin kuin operoinniltaan kaikista tehokkain reitti Tallingille. Sitten on toinen reitti, toiseksi tärkeä reitti periaatteessa, on tämä Suomen ja Ruotsin välinen risteilyreitti. Heillä lähtee Turusta ja sitten Helsingistä Tukholmaan laivoja ja se oli noin 37% liikevaihdosta, mutta vain noin 19% tästä operatiivisesta liikevoitosta nyt Q3 jälkeen tai Q3 asti katsottuna. Sitten kolmantena on tämä Ruotsin ja Viron välinen reitti, ja sitten neljäntenä on Latvian ja Ruotsin välinen reitti. Ja nämä on selvästi pienempiä, ja sitten myöskin kannattavuudeltaan näissä niin kuin näkyy selvästi, että ei ole ihan samalla tehokkuustasolla kuin sitten Suomi ja Ruotsi ja Viro ja Suomi reitit. Siellä on paljon heilahteluita, riippuen sitten kuinka paljon on matkustajia ja minkälaista ostovoimaa on sitten Baltian maissa ylipäätänsä. Jos miettii sitten operatiivisesti, miten Tallink jakaa omaa liiketoimintaa. Heillä on ravintolat ja kaupat, lipputulot, rahti, sitten siellä on majoitustoimintaa maalla, sitten siellä on alusten vuokraus ulkopuolelle ja sitten siellä on muut segmentti. Ja näistä oikeastaan nämä 3 ensimmäistä, eli ravintolat ja kaupat, se on 56% liikevaihdosta, sitten tämä lipputulot on 25%. Sitten kolmantena tämä rahti on noin 13%. Aivan. Ollut aivan. Tähän rullaavaan 12 kuukauden summalla Q3 asti. Ja tärkein on tämä ravintolat ja kaupat segmentti. Et siitä tulee isoin osa Tallingin liikevaihdosta ja tuloksesta myös. Ja Tallingin perusidea liiketoiminnassa on se, että pitää saada mahdollisimman paljon ihmisiä kuluttamaan laivolle heidän palveluitaan, ravintoloitaan, käymään kaupassa heidän tax-free-myymälöissä. Sitä kautta se tulos heille muodostuu. Yhtiön tulos on parantunut viime vuosin merkittävästi, niin mikä tätä on ajanut? Joo, viime vuosi on ollut tähän asti todella hyvä Tallinkille. Ja isompia tekijöitä, mitkä tähän periaatteessa tulosparannukseen on johtanut, on ollut näiden tehtyjen investointien vaikutus nykyiseen operointitehokkuuteen ja laivaston tehokkuuteen. Heillä on ollut tämmöinen investointivaihe periaatteessa strategiassa käynnissä, millä on tehty paljon ylläpitoinvestointeja laivoihin sekä tehty myös sitten laivainvestointeja muun muassa Megastariin. Toisena kohtana viime vuonna tuli tämä alkoholiveron muutos Virossa, joka alensi sitten tiettyjen tuotteiden hintaa. Ja tämä näkyy niin kuin alkoholituotteiden menekin lisääntymisenä, mutta tämä toi myös huomattavasti tämmöistä yleistä medianäkyvyyttä risteilytoiminnalle ja sitä kautta myös muiden tuoteryhmien myynti kasvoi selvästi ja me nähtiin se viime vuonna Q3-kvartaalla esim. Siinä, että ravintolat ja kaupat segmentin keskiostos nousi merkittävästi
Ja sitten oikeastaan kolmantena pointtina, mikä tuohon tulosparannukseen on vaikuttanut, on ollut polttoaineen hintojen lasku viime vuonna. Ja myöskin sitten yhtiön suojaustoimenpiteet, mitkä he tekivät vuoden 2018 joulukuussa hyvinkin alhaiseen polttoaineen hintatasoon. Silloin nähtiin muun muassa, että öljy laski voimakkaasti ja myös osakekurssit laski silloin voimakkaasti 2018 lopussa, niin silloin oli hyvinkin otollinen aika suojata polttoainekustannuksia ja siinä yhtiö kyllä onnistui erinomaisesti. Ja se on näkynyt tänä vuonna sitten marginaaleissa. Yhtiö ei varsinaisesti tee tämmöisiä perinteisiä finanssisuojauksia johdannaisilla, vaan he tekevät sitten polttoainetoimittajan kanssa tämmöisiä sopimuksia sitten, mihin hintaan he saavat sitä polttoainetta. Ja se ei näy sinänsä niin kuin suoraan rahoituskulujen kautta, vaan se tulee sitten liiketoiminnan kulujen kautta. Ja neljäntenä voi mainita ehkä sen matkustajavolumien kasvun myöskin, että se on ollut myös tämän ehkä median näkyvyyden ja tietyn tämmöisen ilmaisen mainostilan ja tämän alkoholiveroalennuksen myötä, niin matkustajavolumien kasvu on ollut odotuksia parempaa. Vaikka se sitten puhutaan syklisestä rahdista, niin siellä on ollut vähän heikompaa se volyymien kehitys. Mutta tämä matkustajatoiminta on, kuten sanoin, niin se on selvästi Tallinkille se kaikista tärkein, kun se rahti on kuitenkin vähän yli 10% vaan sitä liikevaihdosta. Onko miten nyt nähtävissä, että ilmainen medianäkyvyys, niin kuinka pitkälle tulevaisuuteen voidaan ajatella, että se? No kyllähän tässä varmaan ainakin tämä ensimmäinen 2 kvartaalia voi olla vertailukautta parempia. Se tuli periaatteessa alkoholiveron muutos tuli Q3 aikaan näkyviin selvästi. Ja oikeastaan 2019 Q1 ja Q2 oli, ei ollut matkustajavolumeltaan kovinkaan vahvoja. Ja lisäksi nyt me odotetaan, että tänä vuonna näitä alusten telakointeja on huomattavasti vähemmän. Eli näitä alusten huolto- ja ylläpitotoimeja on huomattavasti vähemmän kuin vuonna 2019. Se taas nostaa sitä matkustajavolumien määrää sitten Q1 ja Q2 aikana, milloin yleensä, tai Q1 aikaa yleensä on nämä ylläpitotoimet tai Q4 aikaa riippuen sitten reitistä. Mutta se myöskin parantaa sitten tässä Q1 ja Q2 aikana meidän mielestä tätä volyymia tämän yleisen niin kuin näkyvyyden myötä myöskin. Joo, mennään seuraavaksi yhtiön sijoitusprofiiliin ja käsitellään vaikka positiivisia ja tämän jälkeen negatiivisia puolia, niin minkälaisia vahvuuksia yhtiöllä on? No, kyllähän yhtiöllä on niin kuin ensinnäkin aika vahvat brändit. Tallink, Silja Line on hyvinkin tunnettuja brändejä Pohjoismaissa ja Itämeren alueella. Toisekseen yhtiöllä on aika maltillinen tämmöinen liiketoiminnan riskiprofiili, muutenkin tämmöinen sijoittamisen riskiprofiili. Et yhtiö on hyvin tämmöinen, oikeastaan voidaan sanoa defensiivinenkin sijoituskohde. Me nähtiin oikeastaan finanssikriisin aikaan, tai viimeisimmän tämmöisen isomman romahduksen aikaan, mikä oli siinä finanssikriisissä, niin yhtiön matkustajavolyymit jatkoi ihan hyvällä tasolla kasvuaan, eikä se liiketoiminta oikeastaan siitä millään tavalla ottanut osumaa. Ja tämä johtuu meidän mukaamme ehkä siitä, että laiva- ja risteilymatkustaminen on kuitenkin ehkä, se ei ole ehkä niin suosittua nousukauden huipulla, kun se on ehkä sitten, kun se lasku lähtee tulemaan tai tulee vähän heikompia taloudellisia aikoja, koska ihmiset saattaa preferoida semmoisia halvempia matkustusmuotoja tai niin kuin lomamatkoja verrattuna siihen, että sä lähdet vaikka lentokoneella toiselle puolelle maapalloa, niin sä voit ottaa mieluummin halvemman vaikka risteilypaketin perheelle ja lähteä sitten Ruotsin tai Tallinnan risteilylle. Että se sinänsä tasapainottaa sitä. Sitten taas siellä matkustajapuolella, kun tässä on aika paljon tämmöistä työmatkustusta ja Viron ja Suomen välillä varsinkin tämmöistä ihmisvirtaa liikkuu. Ja se on yleensä silloin kun taloudella menee hyvin, niin sitä on enemmän, mutta kyllä se sitten taas se lomamatkailu on ehkä lisääntyminen, niin se toiselta puolta tukee sitä defensiivisyyttä. Yhtiöllä on myös kolmantena pointtina selvästi vahvistunut tase. Yhtiöllä on ollut ehkä taloudellisen tilanteen kanssa hieman ongelmia aikaisempina vuosina, mutta se tase on selvästi vahvistunut. Yhtiö mielletään ehkä tällä hetkellä tai meidän näkökulmasta tämmöisenä defensiivisenä, vakaata osinkoa havittajallaan yhtiönä, mutta sillä on myöskin nyt nämä tuloskasvunäkymät hieman parantuneet. Et siinä mielessä on myös osittain semmoista pientä tuloskasvua odotettavissa.
Ehkä siinä ne tärkeimmät vahvuudet, kun miettii riskejä ja heikkouksia, niin totta kai tämä ala on hyvinkin pääomaintensiivinen. Sun pitää koko ajan investoida laivoihin niiden ylläpitojen ja huoltojen vuoksi vuosittain, ja sitten sun pitää jossain välissä myös ostaa uusia laivoja. Ja yhtiöllä on myöskin tulossa vuoden 2022 alussa uusi laiva MyStar tälle Helsinki-Tallinnan reitille liikenteeseen. Ja entäs kilpailijoiden vastineet, onko mitäs investointeja siellä? Joo, Viikinlinelta on tulossa 2021 nyt sitten Suomen ja Ruotsin välille uusi laiva. Olikohan se Viking Glory, se taisi olla se laivan nimi. Mutta se varmasti tuo sitten osaltaan oman riskinsä tähän ensi vuoden kehitykseen Suomen ja Ruotsin välille. Joo. Me veikataan, että, tai arvioidaan, että se tulee alustavasti ainakin heikentämään matkustajavolumeja Tallingin laivoilla sillä reitillä, mutta sitten taas toisaalta se tuo myös sitä medianäkyvyyttä ja ylipäätänsä kasvattaa sitä markkinaa verrattuna aikaisempaan vuosiin. Sen myötä se vaikutus ei ole ehkä niin iso kuin ajatellaan. Tuosta pääomaintensiivisyydestä vielä, niin siihen liittyy myös se, että meillä on alalla aika pienet pääoman tuottoluvut. Että oman pääoman tuotto ei ole kovinkaan houkutteleva, tai ei ole päästy kovinkaan hyvin tuloksiin, koska ne laivat vaatii niin paljon pääomaa. Kilpailun kiristyminen, kuten sanoit, niin se on yksi iso riski, ja se on kiristynyt koko ajan oikeastaan yhtiön reiteillä, ja se näkyy myöskin niin kuin lipputulojen tai lippujen hinnoissa. Ne on ollut oikeastaan trendinomaisesti laskusuunnassa, mutta pitää muistaa se, että yhtiö ei tee niille lipuilla oikeastaan sitä tulosta, vaan se on se, että sinne menee niitä risteilijöitä ja kuluttamaan sinne ravintoloihin ja kauppoihin omia eurojaan. Tietenkin Tallink myös kilpailee kaikkien muiden vapaa-ajan virikkeiden kanssa. Se on kuitenkin risteilytoiminta on sitä, että sä tarvitset sen ihmisen vapaa-ajan, sä otat sen ihmiseltä sen vapaa-ajan itsellesi ja koitat voittaa sen vaikka kilpailijalta tuotteelta, esimerkiksi vaikka Netflixiltä, että jäätkö sä kotiin katsomaan Netflixiä vai lähdetkö sä vaikka vaimos kanssa risteilylle, Tallinnan risteilylle. Kolmantena tai ehkä viimeisenä pointtina niin kun voi myös mainita sen, että tämmöisiin kulutustrendien ja kulutuskäyttäytymisen muutokset vähittäiskaupassa ja ravintoloissa, että miten niihin pystytään reagoimaan, että vaikka esimerkiksi alkoholin kulutuksen vähentyminen ja muiden sitten, se on kuitenkin Tallingille hyvin tärkeä tuoteryhmä, alkoholi näillä laivoilla ja risteilyillä, niin miten tämmöiseen isoon trendimuutokseen pystyttäisiin sitten vastaamaan, jos näin kävisi, että se dramaattisesti laskisi se alkoholin kulutus, niin se vaatii hyvinkin paljon tämmöistä muutoskykyä yhtiöltä. Käännetään seuraavaksi katse tulevaisuuteen ja ennusteisiin, niin minkälaisia oletuksia näihin tulevaisuuden ennusteisiin liittyy ja mikä tuloskasvu ajaa? Joo, tosiaan me odotetaan tälle vuodelle noin 10% tuloskasvua EPS:llä mitattuna, osakekohtaisella tuloksella mitattuna, niin sitä ajaa ensinnäkin se, että me nähdään matkustajavolyymissa pientä kasvua. Toisekseen me nähdään, tai tämä yhtiö ilmoitti aikaisemmin viime vuonna, että he avaavat Burger King-ravintoloita maihin, Baltian maihin tänä vuonna. Yhteensä muistaakseni 3 ravintolaa tänä vuonna. Ja se tuo pientä liikevaihdon kasvua sitten periaatteessa tämän pääliiketoiminnan ulkopuolelta. Kolmantena marginaaliparannus. Me nähdään pientä marginaaliparannusta näiden laivojen tehokkuuden ja prosessien tehokkuuksien kasvun myötä. Et yhtiöllä on hyvinkin, varsinkin tämä Helsinki-Tallinnan reitti, niin se on hyvinkin tehokas siinä mielessä, että heillä menee periaatteessa 2 tuntia, kun he ajavat sen matkan niin kuin Helsingistä Tallinnaan. Ja periaatteessa tunnissa pystyvät tekemään sen laivan purkamisen ja laivan lastaamisen. Ja mitä nopeammin se laivan lastaaminen ja purkaaminen saadaan tehtyä, niin sitä niin kuin hitaammin periaatteessa laiva voi ajaa sen välimatkan Helsingin ja Tallinnan välillä, näin säästää esimerkiksi vaikka polttoainekuluissa. Että mitä hitaampaa ja maltillisemmin sä ajat sen väliin, niin sitä enemmän sä säästät polttoainekulussa, mikä on kuitenkin Tallingille se kaikista isoin tai muuttuvin kuluerä ja oikeastaan se ennusteessa se merkittävin riski,
että mihin polttoaineen hinta menee. Se voi olla positiivinen, se voi olla negatiivinen riski, jos öljyhinta, vaikka öljyn ja polttoaineiden hinta laskee, niin se on hyvinkin positiivinen riski. Mutta sitten taas jos lähtee nopeasti nousuun, niin se on taas negatiivinen riski, koska se sattuu sitten yhtiön marginaaleihin. Mitään ihan merkittävää parannusta marginaaleihin me ei vielä niin kuin nähdä, mutta se on hyvin riippuvainen tästä polttoaineen hinnan muutoksista. Tästä niin kuin muodostuu periaatteessa meidän tuloskasvuennuste, ja sitten seuraavina vuosina tietenkin tämä MyStarin tuleminen sitten tälle Helsinki-Tallinnan reitille 2022 parantaa meidän näkemyksen mukaan sitä matkustajavolyymien kehitystä ja tätä kautta liikevaihdon kasvua. Ensi vuonna ehkä hieman hiipuu tämä kasvu, varsinkin sitten kun se kilpailu kiristyy siellä Suomi-Ruotsi reitille, mutta mitään merkittävää hidastumista me ei nähdä. Selvä homma, ja lopuksi vielä arvostus ja tuotto-odotus. Joo, no meidän mielestä tuohon tuloskasvuun nähden, niin toi arvostus ei ole mitenkään kovinkaan kallis. Me nähdään siinä pientä nousuvaraa. Tietenkin tämä miettii tuotto-odotusta, niin meillä on 10% tuloskasvu. Meidän ennusteella osinkotuotto on noin 5%, ja me nähdään niissä arvostuskertoimissa sekä meidän DCF-laskelmassa nousuvaraa, niin meidän näkemyksen mukaan se lähivuosien tuotto-odotus on noin 10-15%, mikä sitten perustelee tätä meidän lisää suositusta tällä hetkellä. Kiitokset oli kommenteista, ja kuulijoille oikein mukavia lukuhetkiä ja hyvät päivänjatkot.